Petri Ranta tässä, hei. Tänään meillä olisi tutustumisen alaisuudessa tämmöinen Lego, Trolls, Dreamworks, World Tour. Ja me tutustutaan sen kaikenlaisiin vedenalaisiin eliöihin, joten meidän ei kannata juurikaan tätä päällipakettia liiaksi fiilistellä, mutta siitä kuitenkin selvinnee siitä pakkausselosteesta, että minunkin ikäisille tätä tuotetta on turvallista käyttää ja että mukana on myös eräänlainen DJ-laite. Siispä entistä suuremmalla mielenkiinnolla siirrymme avaamaan ja tutkimaan tarkemmin, mitä paketti pitää sisällään. Vähän täytyy varoa, koska olen vasta leikannut kynnet, niin täytyy olla tarkkana tämän homman kanssa. Ei meinaa saada otetta minkäänlaista. Täytyykö tähän nyt jonkinlainen veitsitoiminta sitten? Katsotaan, jos se sillä sitten lähtisi avautumaan. Samalla kuitenkin varoen, ettei vaurioiteta pakkauksen sisälmyksiä. Tuon uskoisin ainakin auttavan. En tiedä, onko se suunnitelman mukaista, että käytetään tämmöistä tarpeetonta väkivaltaa, mutta nyt tunnutaan pääsevän ainakin asiassa alkuun. Näin muuta jännää unta viime yönä eräästä 20 vuoden takaisesta ystävästä, että me oltiin ihan normaalisti siinä hengailemassa ja olin yökylässä niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. En tiedä, miksi se juuri tällä hetkellä mieleeni sitten saapui, mutta kuitenkin jännittävää nähdä, että kyseessä ei ollut minkäänlainen painajainen. Tästä jo nähdään, että osat ovat moninaiset. Ja katsotaan, kun tavaroiden paljous ja niiden esiin marssi käynnistyy. Meillä on, oho, siis onko tämä tämmönen step by step esimarssi. Siis tästähän joutuisi tekemään kunnon e-boksen sitten, kun tää on niin. Oho, siis se vaatisi kunnon elokuva Grevin, että pystyisi tekemään Hei, ei hitsi. Kattokaa. No nyt on, nää on niin DJ-vekottimiin sitten tarkoitetut somisteet ja sitten täällä on vielä, siis tää ei ole mikään pikkujuttu, tämähän on niinku maltillisille ihmisille. Maltillisille ihmisille tarkoitettu. Eli siinä on niinku kaksi chapteria. Toinen on tälle tarkoitettu. Toinen. Miksiköhän muuten 1, 1, 1, 1 ja 2?
nimeämistapa on pitänyt. Nimeämistavassa on käytetty tietynlaista luovuutta. Ja sitten viimeinen lahja. Täältä pimeydestä vierii vielä jotain tunnistamatonta. Kuka sieltä kurkistaa? Mikä? Miksi tää on niinku... Ei se ehkä... Oliko ehkä turvallisempaa, ettei tämä murtuisi tai jotenkin tuossa transitissa, niin se on pitänyt pakata osana erillisenä. Tuossahan me nähdäänkin jo paketissa, että mistä on kysymys, mutta se oli sitten semmoinen ilmeisesti lopullinen tekijä, mikä yhdistää nämä luvut 1 ja 2. No tokkopa, mutta kuitenkin mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen esiosa kerrassaan.